Ei toi ollut kovin vaikeeta. Allu näyt taidon. Ei oo. Noniin, Allu vetää paskaa. Kato, sit vaan ihan tälleen. Tälleen. Noniin. Korko. Vietti pitää tolleen just. Noniin, sehän meni hyvin. Nyt sudit etujarrun kaa. Huora. Mun etujarrut on 0%. Noniin huora. Oot mä nyt bomberi? Ei Julle, sait sä nauhalle paskaa rikki. Sä oot bomberi. Julle! Mene. Sä oot nyt medium bomberi. Sä oot medium bomberi. Respekti. Sehän sukki. Respekti. No hei Allu, kai sen voi editoida pois. Ei. Mutta tätä ei vain... Respekti kasvaa. Ei vain pysty editoimaan pois. Mitä se huutelee? Okei, ota sulitus. Hyvä. Noniin, nyt sä sukit. Nyt sudita silleen, että lähet samalla. Menee suoraan. Ei nyt pitää... Taadelut. Ei jaksa enää. Vitut tos mitä kone paskas menee.